No niin, tervetuloa taas Pääty TV:n matkaan. Meillä on tällä kertaa tuore valmentaja Mika Bana Lehkosuo tämän vieraan. Mitäs kuuluu? Eilen oli ihan kiva voitto Turussa. Kiitos, joo. Joo, oli kova peli. Helleraja mennyt rikki ja vähän murheita pelaajien kanssa tuossa sivussa ja siinä sai vähän Vatsumoreen vielä jonkunnäköistä auringonpistosta ekapuolen aikana ja oksenteli puoliajalla. Kaikkea ehti tapahtua. Turusta ei ole hirveästi pisteitä tai voittoja tullut, että oli hyvä tärkeä voitto. Kyllä. Ja Inter varmaan ainakin ennakkokaavailussa kuuluu ihan sarja kovimpiin vastustajia. Joo, kyllä. Niin, tervetuloa takaisin Suomen suurimpaan ja kauneimpaan. Ihan positiivisessa merkeissä lähtenyt tämä homma tässä käyntiin, että pelkkiä voittoja ja taida yhtään maalikalle päästetty vielä. Mä jäänyt parista haastattelussa vähän sellainen kuva, että toi paluu oli vähän tunteellinenkin. Oliko näin? Joo, no, täällä on niinku näissä väreissä, mitä tässä näkyy, niin sinivalkoinen raidassa niin 6-vuotiaana aloitettu Puotenrahan Harjo HIK:sta ja siitä sitten niinku siihen Edarien mukaan 8-vuotiaana ja sieltä koko putki, koko junioriputki ja sieltä on tullut paljon hyviä kavereita ja velimiehiä samasta joukkueesta ja siitä se ura jatkuu. Niin pitkä historia on takana ja paljon tunteikkaita, värikkäitä muistoja matkan varrelta, hyviä ja huonoja. Aivan. Se teki sen ehkä hetken, kun tulin tänne nyt valmentajana niin erittäin tunteelliseksi. Aivan. Palataan tuohon sun uraan tuossa kohta mutta kuinka paljon sä koet, että sä oot tehtynyt omia juttuja jo ajaa sisään, mitä tässä on reilu kuukausi mennyt? Niin? No tietysti pelkkiä omia juttuja. Kyllä mä sen niin mietin niin nopeasti siinä, että en mä kokenut, että mulla on jotain vaihtoehtoja tai muuta vaihtoehtoja ei ollut kuin että jätetään jotain vanhaa ja jotain uutta. Ja kyllä mä valitsin ihan sen, että mä kaikki asiat niin nopealla aikataululla, kun se on mahdollista, niin viedä läpi. Liittyy se sitten hyökkäämiseen, puolustukseen, erikoistilanteeseen, niin ei kaikki saanut ekaan peliin, kun se tuli jo seuraavan päivän ja niin poispäin, mutta kyllä aika nopealla tahdilla viikon sisällä ensimmäisestä päivästä lähtien, niin jotenkuten kaikki pelilliset asiat oli käyty läpi ja nyt niitä omalla tavallaan sitten hienosäädetään koko ajan eteenpäin. Joo. Ja kuten sanoin, niin tulokset ainakin on hyviä, mutta kyllä siellä varmaan parannettavaa löytyy vielä. Pelissä on paljon parannettavaa ja varmasti tuloksetkin heittelee. Tuskinpä tuun lopullisesti voittamaan joka ikistä peliä. Se on selvää, että huonoja jaksoja tulee ja sittenhän meidän joukkue vasta mitataan kun tulee ja sitten muutama huono peli putkeen. Muutkin mitataan siinä vaiheessa, niin sen aina on, että silloin kun tulee tappioita ja muutamia huonoja pelejä putkeen, niin silloin aina ihmiset vasta mitataan, että miten ne osaa tai miten pystytään kääntämään laiva siinä hetkessä. Hei, mun on pakko kysyä semmoista, että mistä toi Bana lempinimi on lähtöisin? No ihan semmonen ihan tarkkaa muisto ei ole siitä enää. Olin alle 10-vuotias. Okay. Pelasin jotakin pelejä sitten jotain laitapakkia ja olin yksi kuitenkin, joka sai vähän potkastusta palloa pidemmälle kuin joku toinen. Olin antamassa sen takia ehkä kulmapotkuja ja sitten sieltä pitkä matka omalle pelipaikalle. Sitten joku sitten vähän ihmetteli, että eikö joku muu voisi vetää, kun toi joutui juoksemaan tuonne pitkälle. Ja sitten siihen tuli joku tämä banaanipotku, kierrepotku siis. Ja jotenkin mulla on mielikuva, että vähän aikaa, viikko, pari, nyt kutsuttu banaaniksi tai jotain sen potku. Mä ymmärrän, että se mikä on banaanipotku, mutta enemmän jälkikäteen tulkinut, että mä olin ainoa, joka sai ilmassa maalille palloa. Se kierre siinä oli ehkä vähän jotain piiruilua, kettuilua. Sieltä se tuli lyhennys Bana sitten. Tämän mä muistan, että tervetuloa, jos joku muistaa paremman tarinan, koska siitä on aika kauan. Sä tuossa jo viittasitkin siihen, että jo junnuna alkoi ura klubissa. Ja, jos mä oikein ymmärsin, niin sun perheessä muutenkin Broidissa pelasi jo taas voittaa joskus ihan junnuna jo mestaruuden, tai tosi nuorena mestaruudenkin niin iso Broidissa, joka tunnetaan vissiin nimellä Ava. Kyllä. Ja niin Fajas Euge oli vissiin kanssa valmentamassa, eikö se ollut pitkään junneja. Niin, kerro meille lyhyesti omin sanoin, mitä tuo sun ura nyt meni, koska löytyy oikeastaan aika vähän oikeastaan tietoa internetistä. Mä yritin tuossa vähän jopa valmistautua tähän
tähän haastatteluun. Mutta niin kerro meillä lyhyesti, varsinkin kun on nuorempiakin katsojia, ettei välttämättä niin tarkkaan muista suoraan, niin kerro omin sanoin. Joo, koko junioriputki tosiaan alusta loppuun HJK:ssa. Siellä meillä oli erittäin hyvä joukkue ensinnäkin, saatiin sitä juniorivuosia, niin siellä oli Tommi Grönlund, Petri Helin, Sami Ylä-Jussila, pelaajat, jotka pääsivät aikanaan A-maajoukkueeseen asti ja ulkomaille. Siellä meillä oli erittäin hyvä ja menestyksekäs myös joukkue, pysyi kasassa pitkään. Meillä on vielä itse asiassa sellainen traditio jäänyt sieltä junioriajoista lähtien, että me kokoonnutaan kerran vuodessa pelaamaan fudista sillä jengillä, mikä me oltiin noin B-junnu-ikäisiä ja käydään syömässä ja vähän viettämässä iltaa. Ja me nähdään kerran vuodessa kokoonnutaan. Useimmat heistä mä näen tasan kerran vuodessa ja sinä päivänä. Tätä on tapahtunut nyt jo, muistaakseni on kohtuus 20. vuosi, kun me kokoonnutaan. Okay. Se on aika perinne. Meillä on vähän palkintoja jaetaan ja meillä on aika hyvä fiilis siellä tapahtumassa. Se ehkä kuvastaa mun mielestä hyvin sitä henkeä, mikä siinä joukkueessa aikanaan siellä junioreissa oli. Pysyi pitkään niin kasassa. No sitten nousin, tai kun A-junnusta niin tulin yli-ikäiseksi ja piti niin siirtyä miesten joukkueeseen pelaamaan. Vähän harjoittelin HJK:n miesten joukkueen kanssa, mutta en mahtunut sinne niin mukaan edes ryhmään ja kävin pelaamassa Vantaan Pallossa Vampas 3 vuotta, yhteensä 3 vuotta sitten ja ykkös- ja kakkosdivaria. Kävin samaan aikaan siinä Intiin ja 4 nilkkaleikkausta, et ei ole ehkä ne helpommat ajat, mutta silloin törmäsin Pertti Kemppiseen, joka omalla hulluudellaan, omalla semmoisella intohimollaan sai tartutettua muuhun jonkun semmoisen ylimääräisen kipinän. Kyllä mä nyt harjoitellut olin aina, mutta en silleen miten Peko sai mut niinku sit tekemään töitä niinku omalla ajalla. Ja sit mä treenasin muutamia vuosia, varsinkin silloin vampa-aikana. Vähän pääsin vampoista ja intistä eroon niin hullun lailla. Sitten mukaan HJK debyytti vasta 23-vuotiaana HJK-miehissä ja siitä sitten 10 vuotta eteenpäin. Sinne mahtuu erilaisia tapahtumia sitten, hyviä ja huonoja. Välillä oltiin karsimassa, että säilyttiin niin Veikkausliigassa ja sitten välillä oltiin Champions League lohkovaiheessa. Siinä on se niin rajat, ylä- ja alarajat, missä välillä mentiin. Ja meillä oli myös, siellä oli entisiä tai maajoukkueen valmentajia ollut omana valmentajana siellä, niin kuin Tommi Lindholm, Antti Muurinen ja Jyrki Heliskoski, kaikilla taitaa olla A-maajoukkueen kokemusta valmennuksesta. Sitten siellä oli Busse Johansson, jolla on myös Tanskan A-maajoukkueen valmentaja ja siellä on aikamoisia valmentajapersoonia ollut joukossa myöskin siinä aikana, kun on ollut. Ja olin myös kapteenina sitten viimeisiä vuosia, joitakin vuosia siinä ja paljon hyvää sinne mahtui. Siellä välissä oli yksi semmoinen puolikautta, eli vuonna 1999 niin talvella menin Italiaan käymään Perugia riveihin. Serie A:ssa pelasi Perugia silloin ja siellä sitten loppupeleissä vähän vajaan puolen kauden aikana tuli 12 kertaa olin kentällä ja niistä oli ehkä semmoinen 4 tai 5 90 ja puolet ehkä avauksessa, puolet sitten vaihdosta sisään suurin piirtein ja se jäi siihen, en ollut tarpeeksi hyvä heille. Osoitin kuitenkin itselleni ehkä sen, että pystyn pelaamaan Serie A:ssa. Mä olin omalla tavallaan sen tasoinen pelaaja silloin, mutta ymmärrän, että kun siellä oli 25 pelaajaa ringissä, paljon italialaisia, jotka on saman tasoisia kuin minä ja en mäkään olisi seurajohtajana pitänyt mua siellä, koska mun olisi pitänyt antaa jotain lisäarvoa ehkä enemmän siellä tavalliseen italialaiseen nuorempaan pelaajaan niin nähden. Mä olin vähän kokenut jo silloin ja se jäi se reissu sitten sen mittaiseksi ja sitten ei semmoista tullut vuoden sisällä mitään semmoista niinku, mihin halusin tarttua ulkomailla ja palasin silloin HJK:hon ja sitten siinä meni aika nopeasti vuoden puolentoista paukasti
tossa kentällä niin ristiside ja sitten se oli viimeistä pari vuotta semmoista niinku taistelua polven kanssa, 4 leikkausta ja sitten se loppui sen 4. leikkaukseen siinä parin vuoden sisällä. Ja siinä se nyt oli suurin piirtein se uran niinku kohokohdat ja pohjanoterauksetkin. Niin, kuten sanoit, niin varmaan aika suuren tähtihetken oli se UCL tai Champperi silloin, ja pari maaliakin tuli siellä tehtyä. Kyllä, ja varsinkin silloin sain olla myös kapteenina niissä peleissä. Ja jotenkin kyllä se on niin jäänyt unohtumattomana mieleen. Olympiastadion aika täynnä vielä ja on kylmä ja silti se on täynnä. Ja saa niin omalla tavallaan johdattaa oman joukkueen sinne pelaamaan. Niin on se varmasti se uran niin semmoisia ikimuistoisia, mitä ei koskaan unohda. Ja jotenkin se Champions League hymni on aika tarttuva. Että se vähän niin soi korvissa aina, kun alkaa panee silmätkin ja miettii koko tilaisuutta, niin ekaksi tulee se hymni mieleen. Onks niin? Jäikö uralle jotain pelaajauralla semmoista, mikä ei harmittaa loppujen lopuksi? Muuta kuin se, että se loppui ehkä vähän kesken kaiken. No se ehkä eniten joo. Että totta kai voisi ajatella, että olisi ollut kiva pelata ulkomailla kauemmin. Tai nyt mä nyt käväsin vaan kääntymässä. Se tietysti se puoli ehkä jäi lyhkäiseksi, mutta siinä vaiheessa omalla tavalla, kun mä aloin olla vasta tarpeeksi hyvä, että mä pärjään ulkomailla, niin mä aloin olla niin jo melkein 30. Et se tuli, mä tulin aika myöhään sieltä niin hyväksi pelaajaksi, kun mä nyt sitten tulin. Ja se tapahtui. Se olisi pitänyt tapahtua aikaisemmin, se kehittyminen siihen pisteeseen, että se olisi ollut mahdollista. Sitten, mitä sitten teininä teinkään, niin ehkä sieltä löytyy niitä vastauksia sitten, että olisi pitänyt vaan yksinkertaisesti harjoitella enemmän. Siis, ei se nyt sen kummallisempaa ole, että se määrällinen harjoittelu varmaan laadussa oli parantamisen varaa, mutta määrällinen harjoittelu oli liian pientä. Ehkä ne strategiset vuodet 13-18, 13-20. Mutta en mä kyllä jaksa niitä harmitella. Mulla on ihan hyvä, tai oli hyvä pelaajaura, hyvät fiilikset jäänyt siitä. Ja se, ainoa se polvivamma omalla tavalla silloin kun se tapahtui, niin mä olin urani huipulla. Meillä oli hyvä kausi Veikkausliigassa. Uskallan vähän sanoa, että olin Veikkausliigan yksi parhaimmista pelaajista sillä kaudella. Se oli semmoinen, että jotenkin mä olisin halunnut sillä tasolla ja pysyä. Mä olin maajoukkueen ringissä mukana, en missään avauskokoonpanossa, mutta mä olin mukana siinä kuitenkin ja silloin tällöin kun joku loukkaantui, niin mä olisin mahkuun päästä pelaakin. Se vaihe ei olisi kiva, kun se olisi jatkunut pitempään. Sitä paitsi kyllä mä haaveilin aina, että mä myöskin jatkan uraani tosi pitkään, niin kuin lähemmäksi 40 ja sitten se niin tyssäsi vähän sinne lähemmäksi 30. Että sen verran nyt ehkä jäi kytemään, mutta sitten mä oon jälkikäteen ajatellut, kun mä oon tässä valmentajan hommiin löytänyt tästä ehkä semmoisen elämäntavan tai erittäin vahvasti elämäntavan, niin todennäköisesti siinä on varmaan käynyt niin, että kun se vähän jäi hampaankoloon sitten pelaajasta, se loppui niin kuin seinään ehkä siihen polvivammaan sitten loppupeleissä, niin jäi jotain semmoista, että tämä ei ollut tässä, tämä Fudiksen ympärillä oleva juttu ja ehkä se kipinä jäi kytemään tai se tuli jäi sinne elämään. Et jos mä olisin pelannut 38-vuotiaaksi, niin kuka tietää, ehkä mä olisin tosi fed up koko Fudikseen, että on pakko vetää happea aika kauan, jaksaa taas sitä. En osaa sanoa, mutta tällaista voi pohtia. Joo, mä siis kysyä, että oliko sä miettinyt valmentamista jo aikaisemmin, mutta toisaalta sä olit sen verran nuori vielä siinä vaiheessa, että varmaan sitä on... Joo, en mä ollut. Kyllä se siinä loukkaantumiskierteessä sitten siellä viimeiset pari vuotta, kyllä se siinä alkoi kypsymään se ajatus ja sellaista, että jalkapallosta voisi muuta tehdä kuin pelata, pikkuhiljaa. Mutta en mä esimerkiksi koskaan kirjannut sinäkään aikana harjoituksia ylös. Taisi olla Heiliskoskinen viimeiset vuodet. Mä en ole kirjannut ylös harjoituksia tai muuta. Kyllä se jotenkin se ei ollut semmoista tietosta, että musta tulee valmentaja. Kyllä se sitten jotenkin vaan, kun se loppui se homma, niin sitten se alkoi pikkuhiljaa vasta kypsymään. Tuleeko tämä semmoista mieleen, että miltä tuntuu tuolla olla valmentajana, kun siellä on semmoisia jätkiä, kenen kanssa on pelannut itse aikaisemmin? Onko siinä mitään erikoista tai tuntuuko oudolta? No ei enää. Tässä joukkueessa nyt HIK:ssa on esimerkiksi Heikkisen Makoja pelannut ihan HIK:ssakin joskus aikanaan kauan sitten samaan aikaan. Mutta
en mä sitä koe. Tietysti tuossa naapuriseurassa edelliset vuodet, niin siellä oli myöskin vähän samanlaisia pelaajia, jotka kanssa, jota valmensi, jonka kanssa on pelannut muun muassa Vesa Vasara ja niin poispäin. Janne Saarinen ja ehkä se tuli koettua silloin. Ehkä se oli silloin vähän outoa. Okay. Mutta en mä sitä enää koe. Ehkä se hoidettiin silloin pois se asia. Ei ollut mitään auktoriteettiongelmia tai mitään nuorena valmentajana? No en mä ole kokenut sitä. Okay. Silloin tietysti nyt on jo 10 vuotta valmentanut, ehkä en enää niin nuori valmentaja, mutta silloin kun aloitin, niin totta kai piti osoittaa se, että ymmärtää jotain ja kyllä se on jonkunnäköinen perusauktoriteetti saavutettavissa niin siihen ensimmäiseen hetkeen ehkä vanhoilla meriteillä tai jollain taikatempuilla, mutta niin kyllä ne nopeasti on syöty ne niin eväät, että sit niin mitä on niin aikaisemmin niin eväät tehnyt, niin ne on nopeasti syöty se eka viikon 2 aikana sen pelaan uuden joukkueen edessä. Jos sulla ei ole niin oikeasti ammattitaitoa, jos sulla ei ole osaamista, niin se auktoriteetti häviää niin hyvin nopeasti ja saman tien. Et ainoa keino, millä sen auktoriteetin saa pidettyä, niin on niin osoittaa pelaajille oma ammattitaito ja sitoutuminen ja oma niin semmoinen itsensä kehittäminen myöskin, että on niin annettavaa tälle koko prosessille. Aivan. Niin, siitä päästiinkin oikeastaan tuohon valmentamiseen sinänsä, että niin, kuvailla meillä lyhyesti omaa valmennusfilosofiaa. Aika ehkä semmoinen stereotyyppinen kuva on se, että niin, sä tykkäät pelaa lyhyt syöttöpeliä ja semmoista, niin, onko se niin? No mä puhun mieluummin, että peli on hyvin organisoitua molempiin suuntiin. Se on se asia, hyvin tasapainoista. Kyllä vuodet on opettanut niin myöskin vastaamaan tähän kysymykseen. Olen todennäköisesti 7-8 vuotta sitten vastannut vähän eri lailla ja puhunut enemmän hyökkäämisestä ja niin poispäin. Nyt mä ymmärrän, että kyllä kannattaa puhua molemmista. Mä rakastan hyökkäämistä, me enemmän harjoitellaan hyökkäämistä, koska se on se vaikeampi osa-alue ja niin edelleen. Mutta kyllä se peli niin organisointi molempiin suuntiin ja pitäminen kaikki niin pelin osa-alueet, niin just hyökkäys, puolustus, erikoistilanteet ja niin edelleen. Hetket kun menetetään pallo, hetket kun voitetaan pallo, nopeat vastahyökkäykset tai muuta, niin puhun itse niin positiivisesta ja negatiivisesta transitiosta, joka tulee niin ihan transition englanninkielisestä sanasta. Niin kaikki nämä pelin vaiheet, pitää olla tasapainossa ja ne pitää olla harjoiteltuja, ne pitää olla organisoituja. Se on se, mitä mä haluaisin niin kuvata omaa pelifilosofiaani se ei ole mitenkään pelkästään tai missään nimessä ei ole niin vastustajan reagoimista, vaan enemmän proaktiivista, jolloin niin etukäteen meillä on joku tapa puolustaa, meillä on joku tapa hyökätä. Mutta totta kai se vastustajan tekeminen vaikuttaa aina siihen, niin se kuuluu siihen yksittäiseen pelisuunnitelmaan, että se tekee pieniä muutoksia siihen omaan siihen yhden pelin pelisuunnitelmaan, mutta se ei muuta sitä isoa kuvaa siitä pelaamisesta. Lyhyt syötöt, niin sä kysyit siitä, mä en siihen sanonut vielä mitään, että siis saa syöttää pitempiäkin syöttöjä. Lyhyet syötön niin salaisuus on yksinkertaisesti, niin kaikki varmaan ymmärtää sen, että se on helpompi syöttää. On todennäköisempää, että se menee perille kuin pidempi syöttö, niin se on vaan niin ihan tämmöistä niin todennäköisyyslaskentaa on yksi juttu. Toinen juttu on se, jos me menetetään pallo sen lyhyen syötön jälkeen tai aikana tai muuta, niin todennäköisesti meillä on silloin enemmän pelaajia pallon lähellä, meillä on parempi mahdollisuus riistää pallo saman tien takaisin. Jos me syötellään pitempiä syöttöjä, niin meillä on pelaajat todennäköisesti ympäri kenttää enemmän kaukana toisistaan. Me ei ole niin helppo silloin nopealla tilanneperäisillä saada pallo taas itselleen. Täällä on tämmöisiä niin loogisia syitä takana, minkä takia mun mielestä on järkevämpää mennä niin helpompien, lyhkäisempien syöttöjen kautta etenemään. Mutta totta kai pitkät puolenvaihdot, painopisteen vaihdot pitkällä syötöllä, niin ilman muuta kuuluu jalkapalloon ja niitä pitää käyttää sopivasti, jolloin myöskään vastustaja ei niin liian helposti pysty niin sulkemaan jotain tiettyä juttua, että ne tulee vaan aina lähelle palloa. Meidän pitää löytää sinne tänne niitä avaavampia, pitempiä syöttöjä, jotka rikkoo sitten taas sen omalla tavallaan sen meidän lyhyen syötön ketjun, jolloin meidän pelissä tulee vaikeasti niin ennakoitamaan. Mä
itse asiassa semmoista kysyttiin paljon, mutta ajattelin vähän kysellä, että mitäs jengi haluaisi sulta kuulla, niin semmoista kysyttiin paljon, että mitä on niinku omia niinku valmentaja, mitä mä sanoisin, esikuvia tai tämmöisiä, mitä on ottanut vaikutteita, mitä tulee ekana mieleen. Joo. Tota mä aavistelinkin, mä oon miettinyt tavallaan. No, Kyösti Lampinen on ensimmäinen, että semmoinen suuri vaikuttaja, ei ehkä jalkapallo, vaan nimenomaan niin yleisvalmennuksesta, miten se niin valmentaminen on, ja sitten lajista riippumatta. Se on kyllä ehdottomasti suuri. Se oli niin, että mä lopetin pelaajaurani ja törmäsin silloin mahdollisuuteen mennä hänen johtamalle ammattivalmentajan tutkinnolla Vierumäelle ja sinne menin, en tajunnut valmentamisesta juuri mitään. Mulla oli niin A4 tyhjänä, kun mä menin sinne, ja kun mä tulin, niin se oli pantu niin täyteen asiaa. Ja sen takia se osui niin hyvään saumaan. Kyösti Lampinen niin vaikutti erittäin paljon, ja edelleenkin hyvin paljon mun valmentamisessa niin heijastuu sitä, mitä Kyösti on niin takonut mulle ja sille ryhmälle aikanaan niin Vierumäellä. Et sen nostaisin nimenomaan esille. Sitten jalkapallon parista sitten ehkä Gerd Remmel, ehkä yksi suurin niin silmiä avaava ihminen sen asian suhteen, ehkä varsinkin pienten yksityiskohtien, jalkapallon pienten yksityiskohtien tai pienten osakokonaisuuksien kantilta, niin ehdottomasti semmoinen henkilö, jolla on ollut äärettömän suuri vaikutus ja miksei ole edelleenkin, mutta tietysti nyt niin oma kirja alkaa koko ajan täyttyä, niin sinne ei ole niin helppo enää niin kirjoittaa kymmeniä sivuja tekstejä niin kuin nuo edelliset, mutta on totta kai muitakin. Niin kuin mainitsin, tosiaan on ollut Antti Muurisen, Jyrki Heliskosken kanssa, Bo Johansson ja Tommi Lindholm. Ja totta kai niin kuin kaikilta on varmasti jäänyt jälkensä. Niin kuin heillä on ollut vaikutus mun niin kuin pelaajana eka ja sitten on jotain sitä tietoisesti pyörimään tai tiedostamatta pyörimään takaraivoa asioita, jotka tulee sieltä esille. Että niitä on hyvin vaikea kyllä niin kuin jälkikäteen analysoida, että mitkä oli tietyt jutut. Mutta kyllä mä tiettyjä harjoitteitakin muistan ja sekä hyviä että huonoja, mutta niinhän sitä oppii, kun ymmärtää, että tätä kannattaa käyttää tämän takia ja tätä ei ehkä kannata tämän takia ja muuta. Sitten ehkä vetäisin vielä, aika paljon on seurannut Guardiolaa, aika paljon seurannut Mourinhoa, millaisia harjoitteita tekevät, millaista heidän harjoitusmetodologia on, mitä siellä pelissä näkyy. Sieltä löytyy asioita. Sitten ehkä semmoisesta italialaisesta puolustuslinjan puolustamisesta, voisiko sanoa vielä, ehkä ei mitään erityistä valmentajaa, mutta semmoinen koko kokonaisuus, että ne siellä maassa opettaa sitä nuorille pelaajille pienestä pitäen puolustuslinjan yhtenäistä puolustustoimintaa ja sieltä sitten aikanaan saanut kyllä, ei pelkästään silloin kun oli itse siellä, vaan ehkä vasta lähivuosinakin viitteitä. Ehkä siinä on jotakin, mitä voisi tuohon sun kysymykseen niin heittää vastaukseksi. Toki varmasti löytyy monia muitakin vaikutteita kyllä. Yksi on sanottava, ettei unohda. Kyllä Miksu Paatelainen. Ehdottomasti pitää nostaa tähän joukkoon. Vaikka olin kokenut valmentaja vuosi sitten Miksun kanssa maajoukkueessa, niin silti semmoisia pieniä juttuja on sen, miten hallitaan 3 päivää, 3 treeniä on peli. Kaikki asiat pitäisi käydä läpi kentällä, videopalavereissa, miten se hallitaan, sen rytmin pitäminen, miten me saadaan sinne joukkoon vielä pelipaikkakohtaisesti toimintaa, vaikka hyvin taktista ja muuta. Se, miksi on hallinnut sen mun mielestä hyvin ja mä veikkaan, että ei me tätä 6-7 peliä tässä peliruukassa olisi nyt kaikki on voitettu, jos en mä olisi nähnyt ja kokenut sitä Miksun niin rytmitystä. En mä ole sitä suoraan kopioinut, mutta mä oon ottanut siellä paljon vaikutteita ja semmoisen loogisemman kokonaisuuden. Sen mä saan nyt paremmin haltuun. Kiitos Miksu. Kimpoilen tässä vähän aiheesta toiseen, mutta tuossa tulikin mieleen, että sä oot tosiaan maajoukkojen messissä ollut, niin sä voisit tämmöisen diplomi-insinöörin laittaa meidän tiukan SWOT-analyysin tästä, että HJK kannalta, että kuinka paljon mitä siitä on haittaa kautta tai hyötyä HJKlle, että sä oot siellä mukana. Joo,
tuohon on helpommin vastata tietysti niinku jonkun puolen vuoden päästä, kun on niinku kokemuksia siitä niinku hoikoon kanssa. Mutta tietysti olen ollut nyt vuoden ja ei tuossa naapuriseurassa olla ja meillä on myös vähän sinnekin, että mitä siellä on. Niin kyllä varmasti yksi kehu jo Miksua, että hän on ollut yksi semmoinen vaikuttaja mun valmennuksessa ja pystyn tuomaan jotain uutta siihen, joka mun mielestä on erittäin vaikea tällä hetkellä, koska on kuitenkin jo 10 vuotta valmentanut ja niin erittäin paljon mietin ja tutkin jalkapalloa. Siinä ei ole nyt niin helppo enää niin tulla paljon uutta asiaa sen takia halusin niin Miksun myös tämmöisenä vaikuttajana nostaa esille. Mutta se on yksi itsehyöty siitä, että pystyn kehittymään valmentajana yksinkertaisesti. On siis Miksun kautta tai että mä näen A-maajoukkuetason pelaajia tai että mä näen kansainvälistä fudista tai että mä pääsen vähän joskus kyselemään kansainvälisestä fudiksesta. Mä pääsen kyselemään muun muassa meidän A-maajoukkueen pelaajilta, miten he harjoittelevat ulkomailla erilaisten valmentajan alaisuudessa, millaisia erilaisia asioita siellä painotetaan ja niin edelleen, koko se harjoitus niin metodologia. Niin mä pääsen siellä kiinni, niin mitä täällä kansainvälisesti tapahtuu paremmin. Ja kun mä hyödyn siitä, niin sit totta kai sit niin hyötyy hoikoon, koska mä tuon sitä tietoa taas niin hoikoille ja joukkueille ja se vaikuttaa meidän harjoitteluun. Semmoinen hyöty siellä on ainakin olemassa. Niin tämmöisestä urheilupuoleen liittyvästä. Sitten se, mitä se on ehkä niin muuten joku median tai kuvan suhteen, niin sitten varmasti sitten voi vetää jokainen erilaisia johtopäätöksiä. Että varmaan se menee niin, että jos maajoukkue pärjää hyvin, niin se voi poikia myös hyvää julkisuutta, että mä oon siellä mukana ja sitten on hoivossa, mutta tietysti voi olla myös toisinpäin. Ehkä tuossa on nyt semmoisia ensimmäisiä asioita, mitä tulee vielä. Siitä onkin pakko kysyä, että tässä aika kuumeisesti odotellaan seuraavia karsintoja alkuun. Niin omia fiiliksiä siitä varmaan joutuu tähän vastaan monta kertaa. Joo, se on me vältettiin ehkä ne sellaiset maat, joita ei voida voittaa. No, Kihoni ihmeitä aina tapahtuu silloin tällä ja onhan tässä Saksalta haettu monta tasuria ja Englanniltakin ja muuta, mutta silti ehkä niiden ohittaminen varsinkin tuollaisessa sarjassa ryhmässä niin on ehkä mahdotonta noin pitkässä juoksussa. Mutta nyt siellä ei ole sellaisia mahdottomia maita joukossa. Arpaonni oli hyvä ja Arpaonni on tässä tosi tärkeä. Sitten on kuitenkin pitää olla realisti. Kyllähän meidän pitää ylittää itsemme, jos me halutaan kisoja. Se on vaan fakta, mikä on tässä päässyt jotenkin unohtumaan. Siellä on, jos katsoo FIFAn rankingia tai katsoo mitä vaan rankingia tai muuta, niin siellä on kohtuu monta kovempaa maata lähtökohtaisesti kuin Suomi. Ja lähtökohtaisesti nämä maat on erittäin tyytyväisiä varmaan, että Suomi on heidän lohkossaan eikä joku muu. Kyllä se tiukkaa, mutta niin, jos nekin, niin kyllä mekin ollaan ihan tyytyväisiä. Meillä on mahdollisuus kyllä olla siellä 2 joukossa, 3 joukossa ja sinne me tähdätään. Meidän pitää onnistua nappisuoritus siitä karsinasta, mitään muu ei kelpaa ja ehkä vähän epäonnea muillekin. Mutta sehän tulee sen kautta, kun me pelataan hyvin ja tehdään hyvä työ, niin se onnekin seuraa. Aivan. Ja toi on kyllä varmaan semmoinen lohko, että siellä varmasti tulee ristiinpelaamistakin jonkun verran. Alkoi tsemppäri hyvä. Tuttu biisi. Kyllä. Kyynelet valuu. Muistakaa nuoruutta. Joo. Mä vähän kimpoilen tästä tosiaan kysymyksestä toiseen, mutta semmoista pakko kysyä, että minkälainen mies vanaa futiksen ulkopuolella, että mitäs kuluu vapaa-aika ja niin edelleen? Kyllä nykyään varmaan aika tylsää, perheen kanssa ja tosi liian vähän näkee kavereita ja olisi kiva nähdä vähän enemmän ja on paljon lapsia, heillä on paljon harrastuksia ja sitten tämmöinen ammatti vielä, niin kyllä se alkaa siinä olemaan totta kai, sit pitää vähän nurtsia leikkaa aina välillä ja muuta, mutta kyllä se, jos nyt isossa kuvassa piirtää, niin tossahan se sitten olikin jo. Onko muita intohimoja futiksen ohella? No kyllä mä yritän pitää itsestäni huolta. Käydä lenkillä, käydä salilla. Mitä nyt sitten vähän olen tässä näitä maratoneja nyt sattunut silloin tällöin juokseen. Lokakuussa
puolisen vuotta sitten tai vähän reilummin viimeisin. Se, en mä tiedä, onko se nyt mikään intohimoksi tullut sinänsä, mutta kun on tuommoinen tavoite, joku, että menee vaikka jonkun maratonin juokseen, niin se pitää niinku, vähän niinku itsensä kartalla siitä, että jaksaa treenata sitä ehkä vähän tylsää juoksemista, koska ei se mikään maailman hauskalta sinänsä ole, mutta kyllähän siihenkin panee vähän tuommoista panosta ja tavoitetta ja maraton tulossa ja sinne mä aina lähtenyt, että mä menen joka maratonin juoksemaan aina se oma ennätys, että muuten sinne niin ei lähdetä, jos ei ole niin se tieto, että se on mahdollista. Ja se taas aiheuttaa sen, että se treenaaminen on aika semmoista säntillistä ja sitten jotenkin pysyy siinä niin kurissa ja herran nuhteessa siinä hommassa siinä kuukaudet sitä ennen ja se on kiva kyllä. Ei mitään ehkä sen kummempaa. Ehkä se kehittäminen tässä valmentajana, ehkä se on ollut kuitenkin se jotenkin se vie sen kaiken ehkä vapaa-ajan vähän muilta kavereilta ja mitä olisi jäänyt ehkä jäljellä. Mä viittasinkin tuossa aikaisemmin, että sä oot koulutuksella taas diplomi-insinööri, niin mä tuosta Wikipediasta kävin vähän lueskelemaan, niin siellä sanottiin, että sä luet graafista teknologiaa. Mitä se on? Joo, kirjojen lehtien painamista. Okay. Mähän siellä olin tietysti siellä Polilla niin kauan, että ne niin muutti tonkin, niin ei tuommoista enää opintosuuntaa ole olemassakaan enää. Ei ollut mukaan aikana siellä vielä, että sä elää tossa. Niin. Ja tietysti koko tuo alahan digitalisoitui ja tuli kaikki digitaaliset painokoneet niin sen jälkeen, kun mä oon alkanut lukemaan. Toi vähän tuommoista, että opin käyttämään Exceliä ja tekemään harjoitustöitä ja jonkunnäköistä suunnitelmallisuutta, pitkäjänteisyyttä, perustaitoja. Okay. Ei tuo ala ei sinänsä niin koskaan, en ole sitä päässyt niin mitenkään hyödyntämään. Osaatko kertoa meille tästä kylmiltään jonkun hyvä insinöörivitsi? No mä en ole koskaan ollut. Olisit mä nyt yhdessä insinööribileissä ollut aikanaan puolella silloin fuksina. Mielestäni toi oikein on fuksisana. Ja sitten niinku laki mä muistaakseni joudun ostamaan teekkarin hatun, siis tai mikä se nyt onkaan, niin kun äiti pakotti, että me saadaan yksi valokuva siinä pihalla ja se maksoi sen silloin sen takia, se on varmaan ainoa kerta, kun mä sain tuon päähän. Ja mä oon kyllä aina anti-teekkaria, jotka muut sellaiseksi kutsunutkin, että se jotenkin ei ollut lähellä sydäntä se koko niinku, se asia. Mutta siis kyllä mä niinku, siellä oli niinku, hyviä tyyppejä myöskin törmäsin, ei se siitä ole kiinni. Tuossa just kaupassa törmäsin yksi päivä Esa Torniaiseen, vanhaan koulukaveri, joka on mukava tyyppi, oli kiva jutella sitä. Ei niinku, en halua liikaa niinku, mollata nyt ketään. Mutta sinänsä niinku, se isossa kuvassa se juttu ei ollut niinku, ehkä tehty mulla. Mä otsikoin tämän videon tuonne YouTubeen, että vana vihaa teekkari. Niin just, aivan. Mä yritän tässä just vilkulla, että mitäköhän kaikkea meidän täältä piti kysyä, mutta semmoisia laadukkaita kysymyksiä tuli tietysti, että millä hinnalla sä leikkaisit polkkatukkas, lähteekö mestaruussaunassa sitten? No ei se siellähän, mutta no ei se mikä uskonnon asia mulle on tuo tukka, että se nyt on jotenkin jäänyt tuohon roikkumaan, että ei ne osaa oikein vastata, miksi on pitempi kuin lyhkäisempi. Taisi olla Intin jälkeen, etten käynyt muutamaan vuoteen niin parturisesta syystä tai toisesta ja se on jotenkin unohtunut niin päähän se vähän pitempi tukka. Ei se kyllä mitenkään. Ehkä siitä, se nyt jotenkin muodostui sellaiseksi, että vähän kiusalakin, kun enemmän varmaan sain siitä kuittia kuin mitään kehuja aikanaan ja vieläkin, niin ehkä se on vähän niin kiusallaankaan, ettei muita ihmisiä tyytyväiseksi. Vetäisi lyhyen tukan. Ehkä siinä oli jotain tuollaista, en tiedä, en mä nyt enää kyllä ajan sama. Mä oon just pumppinut oikeasti niin hyvin tästä asiasta toiseen. Niin tuosta honkajutusta mä olisin kysynyt sen verran vaan, että niin ei puhuta nyt niistä sotkuista sen enempää, mutta semmoista pyydettiin kysyä, että niin kerro positiivisia puolia tuolta länsinaapurista. Pitkä pesti takana. Joo. On aika vaikea. Totta kai se pitää ottaa niinku esille varsinkin niinku valmennustiimi ja pelaajat. Sieltä löytyy tosi paljon positiivista.
meillä oli vuosien varrella, mulla oli siellä tosi hyviä valmentajakollegoita ja jonkun kanssa tehty niinku alusta loppuun. Muun muassa Jaakko Piensoho ja Aven kanssa niinku 10 vuotta tehtiin yhteistyötä. Molemmat niinku ihan korvatausat määrät ja kun aloitettiin hommat siellä 10 vuotta sitten ja ollaan yhdessä niinku kasvettu ja opittu ja ymmärretty jalkapallosta ja kaikesta. Että hän on niinku fysio kautta fyysinen valmentaja. Ja totta kai Vesa Vasara on myöskin tehty monta vuotta jo yhdessä ja sitä ennen hän oli pelaajana siellä. Näitä nyt nostoja voi ottaa. Gert Remmel oli aikanaan ja niin kuin hänestä tuossa mainitsin jo. Ja Jarkko Tuomisto, huikea ukko, maalivahtivalmentaja, joka ei niin ihan kiveenkään kääntämättä, mitä voisi vielä vähän tarkemmin tehdä asioita ja valmistautua treeneihin ja peleihin ja kehittyä ja sellaisia nälkäisiä itsensä kehittäjiä, pelaajien kehittäjiä, pelin kehittäjiä. Sitten pelaajat, tosi lämpimiä muistoja, olin tuossa just vähän kanssa Ronin porukalla häissä. Hän kutsui mut sinne ja hänen kanssa tehty parikin eri otteeseen töitä. Hän oli vähän nuorempana ja lähti sitä aikanaan hommasta maailmalle ja nyt tuli takaisin maailmalta honkaan. Ja totta kai paljon muitakin hienoja pelaajia. Oli siinä Sampo Koskinen, Tuomas Peltonen, joka niin aloitettiin ja vähän niin lopetettiin niin 9 vuotta sitten yhdessä hommassa. On siellä sellaisia paljon pelaajia, joita nyt olisi varmaan syytä mainitakin, mutta tuossa on nyt ehkä semmoisia ensimmäisiä mitä jää mieleen. Ehkä siellä sitten muutama muukin hyvä ihminen on jo löytynyt joukkoon näiden pelaajien tausta tai niin valmennustaustan lisäksi, mutta ehkä sitten myöskin toisinpäin. Hei, pistä tähän loppuun terkkuja klubikannattajille tuonne päätyyn. Joo, oli ilo. Oonhan mä teitä nähnyt tässä vuosien saatossa toki paljon, mutta nyt kun itse on tuolla valmentajana, niin aina se vähän se erilainen se kokemus on paljon. Teitä on paljon, hieno asia, ei muuta kuin lisääntykää vaan vielä, mutta loistavaa kyllä. Sieltä tulee erittäin paljon ääntä, sieltä tulee elämää ja itse kun on tietysti pelannut niin tuolla kentällä, niin tietää sen, että jos sitä ääntä ja semmoista elämää ja siellä katsomussa on, niin se on vähän niin kuin on tosi pelaaminen. Ja mitä enemmän sitä ääntä ja elämää katsojia, jotka oikeasti elää siinä tapahtumassa mukana, niin se tekee sen fiiliksen ja se tekee sen, että jotenkin pelaajatkin sen tämän takia niin täällä ollaan. Ja kyllä mä oon sen kokenut vähän valmentajana samana, että on myöskin pelannut pelejä, jos on muutama sata katsoa, niin on se vähän, että onko tämä mitään arvosta tai jotain, että miksi näin, ja sitten taas niin päinvastoin, kun usein tuhansia tulee hyvä meteli ja kannustus ja huuto ja kannustuslaulut ja niin huikeita kannustuslauluja ja muuta, niin jotenkin kokee itsekin, että täällä kannattaa niin olla ja jotenkin tämä koko arvostus ammattiin kohtaan ja muuta. Semmoista käskettiin itse asiassa kysyä. Muistatko vielä, sä oot esiintyneen 12 vuotta sitten Forza HJK puheenjohtajana laivalla mestaruusristeilyssä. Semmoista pyydettiin kysyä. No nyt en kyllä heti muista. Okei, mä ajattelin, että jos täältä liittyy joku järkevä tarina. Näin. Hei, liittyy, mutta kaikki ei voi muistaa. Varsinkaan päätösristeily. Yksi. Mut hei, me kiitetään tästä. Niin huomennahan sä pelaat huomenna klubin paidassa tuolla Milanilosta. Kerro siitä jotain vielä loppuun. Mitä fiiliksi? No joo, ja oon mä ihan hyvässä kunnossa varmaan, mutta niin kun pallo ei ole juurikaan nyt tuossa koskenut siis sillä pelaamisen muodossa, niin onhan se vähän pelottaa mennä sinne pelaamaan. No noin leikistä ei nyt sinänsä. Ja kiva nähdä ensinnäkin vanhoja pelikavereita. Kyllä nyt useimpiin törmäilee tuossa, mutta ei kaikki on siellä varmaan semmoisia, joita ei joka päivä näe. Plus totta kai kiva nähdä niin AC Milanin vanhat starvat kentällä ja kyllä nyt jotain pitää yrittää pulkot laittaa tai taklata tai kunnon sukille. Bares. Ehkä se on ollut se mun muutenkin jotenkin juosta vaihtoisia päivänä välillä. Niin, jotain
jotain saada aikaisemmin. Mutta ei ihan semmoinen lepposa. Aivan. Lepposa. Hyvän asian puolesta. Se Kyllä. on Kaikki Suomen menestyy. Hei, niin, kiitoksia tästä jo. Kiitos. Hyvää kesää ja kauden jatkoa. Kiitos.